Te tiedätte, että Steam-kirjastosta voi löytyä vaikka mitä pelejä. Ja meikälän löysi sieltä tämmösen Watch Under Your Blanket. Ja mä ajattelin, että lähdetään teidän kanssa heti testailemaan, että minkälainen tää on. Käydään nopeasti katsoa, miten tätä pelataan. Okei, movementti, VASD, tosi helppo. Interaction hiirellä. Okei, jos joku avaa oven, niin pitää nousta ja mennä laittaa ovi kiinni. Ja mennä takas petiin ja yrittää olla jäävät kiinni. Ja mikähän tässä on homman nimi? Voitte ehkä arvata. Tässä voi vaan jammailla ja venailla ja oho, meidän faija tuli avaa ove. Okei, siitä ovi kiinni. Joku tulee taas. Oh, sisko! Noustiin sängystä liian aikaisin vai? Me jäätiin kiinni. Mutta eihän sä näkynyt mitään. Ahaa! Jätkät löyty tulivuori tuolta housuista. Okei, faija mes helvettiin nyt. No niin. Nythän me tajuttiin, mikä tässä on keppana idea. Me hierotaan meidän tulivuori tuolla sängyssä. Ja ilmeet on kohillaan pojalla. Okei, wow. Oh! Kissa se vaan oli. Mene sinä pois. Hei, kissa. Hei, kissa. Pois. Okei, kissa lensi helvettiin. Takas punkkaa. Nyt hierotaan sauvaa oikee kunnolla. Nyt lähtee oikee ilmeellä. Laittaa sitä sementtiä sinne housuun vai löytyykö sulta jotain liukastetta? Toivottavasti nyt ei ketään tuu. Oh! Se oli kissa vaan. Melkein jää tikiin. Se on bastard. Tää ja kehrää. Onks se kissa tää sängyn? Mä olin kuulevinani kehräystä ihan varmasti. Pääsee sinne finaaliin. Mitä tossa tapahtuu? Nyt alko selviä tää homman nimi. Tässä voi hieroa kunnolla tätä slaikkaa tässä näin, tällään näin. Tai emme tiedetä mitä se hieroo. Eihän me nähdä yhtään mitään, mutta me voidaan vaan arvoilla mitä siellä peiton alla tapahtuu. Tässä tekee tällään näin, niin mitään ei tapahdu enää. Minsa aikaa äkkiä, nyt joku multiplayeri sieltä nyt mennään kuule finaaliin asti, nyt oikein kunnolla ja kovaa. Täältä tulee hirmuinen vauva. Toi kissa tulee aina mitään sanomatta. No, eihän se osaa puhua. Mitä me oletettiin oikein? 17 tsekkaa, 15 tsekkaa. Kovat multiplayerit sieltä nyt, hei, kolminkertaisuutta vähän jo. Vittu, me ei jääty kiinni! Tää on helmi. No, aika turpaansa rullaavaa, jos sun pitää saada kamat lentämään. Niinku tällä. Ei sängystä pois, vaan nyt hierotaan sitä heppiä sitten oikein olan takaa. Surprise, motherfucker! Oh! Me mummo tuli käymään! Pikavisiitti ja meikäläinen tää vaan sängys fäppää, okei, moro. Ehkä se ei ajattele sitä omaa mummoa vai jotain muuta. Kivaa tyttöä sieltä koulusta sitten. Ah, vitun kissa. Tässä voisi varmaan vaan fäppää, kun toi kissa tulee, mut kokeillaan sun vielä uudestaan. Kissahan ei meitä haittaa, se ei osaa kertoa sit kenellekään, että mitä täältä huoneessa tapahtuu. Toivon, että tuot kaapista ei voi tulla ketään. Vai onko se kaappi, jos on double doors? Oh! What the fuck, äijä huutaa siellä, eihän tää mitään tapahdu. Siinä oli äkkänen lasku. Meikäläinen ei kyllä ehkä ihan yhtä nopea, että jos vähän jotain tapahtuu, niin se ei ehkä ihan noin nopeasti laske kuitenkaan. Faija taas. Hei, mitä sä ravaat täällä? Ei sun tarvii koko ajan käydä. 30 sekunnin välein äijä tulee katsoa, mitä me duunataan. Taas se tulee. Hei, faija ihan oikeesti. Sano vaikka mutsille välille, tulee tänne näin. Okei, nyt mietitään sitä kivaa tyttöä sieltä koulusta. Mitä tapahtuu? En jäänyt kiinni! Me ollaan ovelampia kuin sinä. Nyt hiartaa sitä tappia oikein olan takaa. Silleen, että hiirikin hajoo. Nyt mennään äkkiä sä kissa. Hei, sä tulit pilaamaan meidän kaikki jutut äkkiä. 20 tsekkaa. Nyt sä tulee sit joku ennen kuin päästään huippupisteeseen. Nyt mennään. Kiivetään sitä vuorta. Nyt jumalat, mennään loppuun asti, vaikka hiiri hajois. 8 sekkaa, ei voi kukaan tulla enää, kädenvääntö, okei! Okay. Tää on ihan easy peasy lemon squeezy. Te varmaan kuulette, kun tätä sakkaa niin perkineest, ettei enää jaksa.
tuu hommaa vai? Ei. Kuitenkaan! Veli tuli samantien avaa ove. 10 sekuntia kerettiin fäpätä ja se oli siinä.